Elikkä tässä te näette nyt, kun mä avaan näitä keissejä. Minulla on tässä niinkun 9 Falcon keissiä ja 1 Shadow keissi. Minulla on tää Shadow keissin avain. Ja 7 näistä vitun Falcon keissistä. 8 avainta yhteensä, koska CSGO nosti avaimien hintoja, niin sain vaan 8-9 sijasta. Fuck! Mut juu, aloitetaan avaamalla nyt tää Shadow case ihan ekana, koska Forte Rules. Okei. Tyypit kannustakaa minua. Me veikkaa, että mie saan tän varjotikarit. Työ veikkaatte, että mie saan nää tuplaveretat. Okei. Katsotaan nyt kumpi voittaa. Se on kompromissi, mie voitin. Noni. Näyttää Battlescarilta, hehe. Okei, elikkä sit avataan näitä Falcon keissejä. On paska. Tämä vaikka. Noin. Me veikkaat tulee Falcon veitsi, syö veikkaatte, että Galil armei huijaa, kumpi voittaa. Kompromissi, mie voitin. Noni. Siitä avataan näitä laatikoita vaan tästä ihan sama mikä tulee, kunhan tulee Falcon veitsi. Ahaa. Se on kompromissi. Mie voitin. Hyvä. Näitä vaan riittää, näitä avaimia. Näitä on aika vähän kumminkin. Jes, toivottavasti tämän Factory tästä saa euron takas. Sitten lähtee uusi avain. Fuck! Kenttä kokeiltunut. Hitto. Avaa. Käytä avainta. Jes, mä oon aina halunnut USPS-tor, kun en koskaan käytä USPS. Okei, sit vaan jatkettaa. 3 keissiä, minkä voi avata. Okei. Fuck. Fuck. Okei, tää on vittumaista. Näyttää Battlescarilta, hehe. Ilmari, turpaki. Sitten avataan keissejä lisää, keissejä. Keissi, joku soittaa ovikello, anna minulle käsikananmuna. Noni, vittu humpmellakka, helvetti. Sitten vielä vikaa. Noni, vika keissi. Vielä vika. Se on joku paras ase ikinä, jes. 20 € meni.